Kattokaas, kun siellä on jää on noin hyvän näköistä, että ihan niinku ne öljit saatana kirkuu jo nytte kauhuissaan. Just aamulehtiä kattelin tos, niin siellä joku vittu on ollut kauhuissaan. Et tuolla on kaksi miestä pilkillä ja siellä on vettä jäällä. Nythän ne kuolee, et soittanut suunnilleen vittu poliisin paikalle, et mennyt hakemaan noin hullut turvaa. Ei ne mitään ymmärrä, että nyt saatana joku vesi haittaa jäällä. Voi herran jumala sen, tää on ihmisillä kyllä aikaa liikaa. Joo, tänä on kai vuoden vikapäivä, tuohon saatanan turhaa juhli jotain uutta vuotta. En mä ainakaan ymmärrä tuommoista paskaa. Jotkut vitun rakettia ammunatkin, niin ne näkee kuinka tyhmiä suomalaiset on saatana sentään. Ensinnäkin juhlitaan tämmösiä turhia juhlia, niinku jotain uutta vuotta. Ja sit ammutaan jotain vitun raketteja ja juo viinaa. Niinku suomalaiset ihmiset on kyllä älykkäitä. On mikä vaan juhla, niin viinaa pitää juua. Uusi vuosi on vielä niin turha juhla, että sinne se viinajuonnin lisäksi on mitään järkevää keksitty, kun se raketteja on, mutta jossain joulussa nyt sentään voi syödä sitä kinkkua 5 kiloa ja sitten valittaa, kun lihoja saatana on paha olla, mutta ihan turhaa joku uusi vuosi. Saatana päivä se vaihtuu joka vitun päivä, niin mut joo, sellaista se on. Viinajuonnille on hyvä keksiä syitä, se on ihan fakta. Mut eihän se tehkö mitä listaa. Tää oli vaan meikäläisen näkymä. Hou, kattokaa, kun se on jännittävän näköistä. Sauna piti sytyttää. Mulla on joku saatana ongelma tossa saunan sytyttämisessä, kun en mä tiedä, koton onnistuu aina kaikki takat. Kyllä mä ihan hyvin osaan tulin sytyttää, mut sit täällä niin aina menee saatanan kauan. Mä en tiedä mikä hitto siinä on. Äskenkin meni varmaan 20 minuuttia, vaikka mulla on helvetistä pahvia ja kaikki löytyy sen pahvin. Nyt palaa huonosti ja tukahtuu se tuli sit herkästi. Mut ei sille voi mitään. Mun täytyy kohta näyttää teille yksi juttu tossa avannossa. Eilen illalla kun menin uimaan, mä ajattelin, että onkin saatanan idiootti isäukko jotain vitun moottorissahan terää huljuttanut tuolla avannossa, mutta ei suinkaan. Kyseessähän ovat ilman saasteet. Tää minua suorastaan järkytti ja aiheutti semmoista hyvin konkreettista ymmärrystä siitä, miten hirveitä nämä meidän pienhiukkaspäästöt on täällä maailmassa. Siis tässä on minun uima-avantoni. Eilen illalla pimeässä siihen taaperiseen mietin, että mitä paskaa täällä on ja ei oo mitään isukki tehnyt. Kyllä se ilman saastetta on. Se on, kattokaa, se eilähän tässä oli lunta. Lumihan kerää, kun se sataa, niin tiedätte kaiken paskaa. Ja sit se on eilen ollut plussalla, kaikki lumi on sulanut, niin kuin näette. Täällä on tämmöstä miellyttävän esteettistä. Tänne on tuulu eilen kaiken päivää, niin en tiedä, miksi sitä just tähän on sit kerääntynyt. Mutta tähän sitä paskaa on tuolta tullut kaiken päivää. Siis hyi helvetti, kattokaa sitä. Niinku tonne mee uimaan. Mä saatana ton lapiol sitä otin pois, mut vittu se valu takasi. Kyllä sit aina puhutaan, että joo, et keväällähän sitä sit näkee jäällä, kun se menee sellaiseksi tummaksi, kun se sulaa, niin jää se ilman saaste paska siihen. Kyllä mä sitä välillä keväällä on nähnyt sellaista tummempaa, mut jotenkin toi on niinku järkyttävän näköistä, niin se on se hyvin voimakas niinku havainnollistava tekijä. Siis onhan nyt täälläkin jotain tämmöstä mulaa, mutta kyseessä on kuitenkin jo ihan eri kaliberin paska, mikä tossa on. Järkyttävää tää ihmisen touhu. Voitte miettiä, mitä kaikkea sontaa tässäkin olisi. Kiva vielä jollekin tutkijalle, että mitä paskaa täällä on. Tää on kuitenkin ihan puhdas järvikin, ettei niinku todellakaan järvessä ole mitään. Niin tuolta vastarannalta miettikää, mitä kaikkia munakarvan pieniä molekyylejä tässä on ja saattaa olla ihan mitä vaan härskiä, saippuat millä on pimppi pesty ja kaikki muu paska ja lentokoneesta. Hyi helvetti tota mulaa. Siis kyllä tekee pahaa tää ihmisen touhu, ei voi muuta kuin kauhistella, se on niinku ainoa asia mitä tässä
viittii tehdä. Ihan aikaa nyt sitten. Tämä se on lapset elämä, tää kun näin hyvää keliä, kun sua pilkki hommii, että täällä on varmaan plus 5, vaan mitä helvettiä täällä on. Tää on niin lämmin, että ei tarvitse mitään haalaria edes. Mahtavaa, että joskus saa tämmöisessä oikeasti miellyttävässä lämpötilassa olla pilkkiä. Vähän tässä tuuli käy, mutta kyllä se niinku keväällä, just huhtikuussa, on niin siistiä, kun on viisasta, paistaa aurinko. On käytännössä jo kesä ja sit saa mennä pilkkiin. Mut joo, ihan miellyttävää, vaikkei täältä tietenkään nyt tunnu mitään tulevan. Että sehän nyt tää on vähän tämmönen järvi, tässä täytyisi tehdä kovasti töitä, että löytäisi kalaporven. Ei oo silleen, että laitat pilkiä ja sit sulla on pulkkakalaa. Ei kai se mitään, tää on vaan tämmönen ulkoilukupi. Eihän, vittu jos tänne järvelle tulisi istumaan ilman pilkkiä, joka nyt käytännössä olisi sama asia kuin tämä, mitä mä nyt teen, niin kaikki kattois kun hullu, mitä sä istut siellä järve? Jos se ihan tylsää kuitenkin. Vaan käytännössä on ihan sama näin niin kuin lopputulemaltaan. Mun mielestä olisi vitun outoa silleen. No niin, kello on 1, että nyt tässä on 3 tuntia ennen pimeä. Mä lähden nyt järvelle istuun. Sitten mä ottaisin retkiakkaraa ja istusin täällä, kattelisin tätä tiet silleen. Joo, on ilmoja pidellä. Ei vittu, siitä ei tulisi mitään. Mut joo, tää on muuten jännä. Mikä meissä ihmisissä kiehtoo siinä, että mä oon tehnyt tässä jo tutkimusta, että kun näitä halkeamia, niin ai jumalauta, että suurempaa tyydytystä saa hakea elämässä kuin se, että saa kairata suoraan halkeamaan. Mä kattelin tuon lahjassa, niin mun pappa 70V, niin se on ihan samat jutut mielessä. Sekin kairas suoraan halkeamaan. Et joku siinä on, että tosiaan se olisi ihan vitun tyhmää, että miksi mä kairaisin tuohon viereen, kun mä voin tuohon halkeamaan kairaa ja odottaa jotain tällaista odottamatonta. Niin kuin vaikka sitä, että yhtäkkiä alkaa niin kuin fanfari soida ja maailma halkeaa. Siis se voisi olla esimerkiksi. Tai sit se, että yhtäkkiä mä niin kuin putoisin ja hukkuisin. Jotakin sellaistahan tässä niin kuin ihminen alitajuntaisesti odottaa, kun se tohon halkeamaan kairaa. Joku viehätys siinä vaan sattuu olemaan. Mä voisin väitellä tohtoriksi aiheesta. Jokuhan väitteli jossain kasvatustieteessä vai missä, niin tohtoriksi siitä, että maahanmuuttajan nuorten sanavarasto on suomalaisiin nuoriin verrattuna huomattavasti, miten nyt, tämmönen suppeampi. Oikeestikko? En olisi uskonut ikinä. Kyllä kannattaa yhteiskunnan varoa käyttää 10 000 ja väitellä tohtoriksi tästä aiheesta. Meinaa, enpä olisi ikinä uskonut ilman tätä tutkimusta. Täytyy sanoa, että yliopistomaailmassa, akateemisessa maailmassakin on joskus mielenkiintoisia tutkimuksia. Mut jatketaan tätä hauskaa ulkoiluharrastusta. Tää on oikein lystikästä. Joo, naapuriukkohan se jo sanoi tossa, kun juteltiin, että välillä se on talvella noita verkkoavantoja, kun nostaa siitä verkkoon, niin kalaa saattaa jäädä sellaan inhottava paskakalvo. Ja käski vie Osmo Soininvaaralle ja Helsingin Vihreille terveisiä, että sieltähän päin sitä tuuli tuo sitä paskaa, tota hiiltä ja semmoista pölyä. Ja kattokaas tänne. No niin lapset, ei saatana, kun yhdestä kohtaa tulee vettä, niin rupeat pyörii, tulee tuollaan pyörä, niin siinkin on sitten paskaa. On se rankkaa, saatana. On se rankkaa. Kattokaa, kun luistaa helvetin hyvin. Nyt olisi kyllä, kun alkaa ne pakkaset, jumalauta, että tulee hyvä luistelu. Ja tää on kyllä niin hienoja nämä hetket elämässä, kun saa täällä luistella. Tätä te voita mikään. Ei mikään voita tätä. Takkoopäinkin, vaikka suos akkaa jyystää tuolla Marjanmättäjällä, niin ei tätä tunnetta kyllä voi. No on suotana. Mitä se nyt tälläkin tapahtuu perkkeelle tuolla pyörittä ja joo, eihän tuo kestäis minun, ei. Ei saatanassa kyllä. Ihan ohueksi on käynyt, kun on vettä. Saatana, kävelin tossa vähän pidemmälle. Rupes se rutisee, vaan tästä tää pinta jää, mut tulin kuitenkin tänne päin. On tää tällä tumma jäähän, se on se pahin. Tumma leipä, mennään Karjalaan ja säätänä. Joo, se varmaan tonne
tässä on, kato, kunnoja on tossa, näkyy tässä sellaista 10 senttiä. Sitten on pieni ilma kautta vesitila ja sitten on tää pintajää. Niin se varmaan sinne väliin, jos siellä on vielä tyhjää, niin sinne menee. Niin kuin näkyy, niin siellähän on tommosia ilmakuplikin. Tällaista kotoisaa ääntähän täältä kuuluu. Tosta mustasta kohdasta voisi mennä ihan hyvinkin läpi. Mut silti täällä on kiva pelleillä, ei ole naska liikaa kauhallis. Yleensä on vittu keskellä talveakin, kun ei todellakaan putoa, niin nyt kun on tällaista, niin nyt leikitään oikein kunnolla. Juu, tää on se. That voice. Very good voice. No niin, nyt se hajosi pinta ja... Oi jumalauta, kuumottavaa, vaikka tietääkin, että periaatteessa se kestää. Mut se nyt on primitiivinen vaisto, perkele. Jatketaanhan kotimatkaa. Jos nyt ei kuoltais tässä kumminkaan, täällä on ihme pyörri. Joo, tässähän on kallio jatkuu. Voin silloin nuorina, me muistan aina kun tästä käveltiin tupaa ja saatana. Joo, en tiedä missä kukkasipulit on. Tässä oli muutama sellainen isompi lilja, että ne olisi pitänyt syksyllä ottaa ne isot mukulat ja viedä kotiin tai jonneen, mutta unohtu. En mieny mee. Mut niitä kaiken maailman narskuja, mitä tuossa oli, niin nehän tänne levii ne sipulit ja täällä varmaan kasvaa narsissi kohta joka paikassa. Saatana, minkälaista liaju. Hirveen kiva täällä kävely. Pikkasen on tännekin laittanut, joo. No eihän minä ole kävelemässä kuin hipsutan. Niin, saatana. Täällä on pölliä. Kaiken aamuhan se tossa niitä on sahaillutkin. Ja kyllä se menee, no saatana iso kyllä vetää moposahalla. Ennen ne käsillä teki tälle. Ei nykyään kyllä. Veneessä on vettä. Veneessä oli helvetin iso jää ja nyt se on sulannut. Pitäisikin kääntää, nyt tuli mieleen. Semmosta ei, että... Kekkonen, kun se tässä rupes vähän vääntää parempaa pilkkimiehen paskaa, saatana, niin johan sain kuulla kurjaa uutista, että nyt on Suomeen tullut nämä uudet hupiilemiöt, siis voi hyvät hyssykät, mä en edes halua ymmärtää tällaista, enkä mä tietenkään voikkaa. Mut joo, veneeseen jäi silloin lokakuussa vähän vettä. Nyt vituttaa, koska siinä on hirveet jääpallikat. Ois nyt sulanut pois, mut ei ne lähe millään. Minä nyt silloin lokakuussa, saatana, olisi uskonut, että marraskuun alussa on hirveet pakkaset ja siihen ne jääpalikat on tullut ja me vedettiin se sit rannasta tonne pusikkoon. Ja pusikkoon vedettiin se vene ja ei tässä on nyt käynyt pari kuukauteen, niin ehkä se tässä jossain välissä on sulannut kokonaankin, varmaan onkin, mutta minkä sille nyt tässä kohti sit taas voi. Joo, tehdään nyt tämmönen, joo, katsotaan mitä täällä kommenteissa nyt tulee. Tveeti siellä pomppii ja iloisesti pilkkii. Jee. Katsotaas tällaista kommenttia. Tämä video on jotain niin kaunista. No sitähän se on. Avanto peitetty ja laitettu pari keppiä, ettei mikään venäläinen hiihtäjä mene sinne ja tota näin. Kattokaa, kun mä sain silloin 1,5 vuotta, mitä siitä tuli vuosi. Tällaisen hian vehkeen. Nyt tuli Kiinasta näitä palasia vihdoinkin, on varmaan 2 kuukautta oli matkalla. Saan kiinni tämän kameran, mikä jalustaa. Sekin on ihan rehellisesti yksi osa syy tolle marraskuun erittäin verkkaiselle videotahdelle. Et ei ollut mahdollisuutta käyttää 3 jalkaa, niin se heti laskee tekomotia. Vaikeuttaa huomattavasti. Mut joo, maisemat muuttuu. Veeti suuttuu. Mä taas rupesin, että vähän kirveellä koputan täältä päästä, saan sen tulpan näkyviin ja sit mä vähän ajattelin, että ei viitti kampea kirveellä menee rikki, otin vähän airoja ja sillä vähän hakkasin ja nitkuttelin ja kohta irtos tosta päästä pienpaalla, heitin sen helvettiin ja sitten kun vähän nitkuttelin sit isompaan, niin sekin sit irtos pohjasta. Ei sit paljon tarvinnut kirveellä sellaisen ristikon Suomen lipun hakkasin, niin halkes tommosiksi mölliköiksi ja heitin ne hevon perseeseen tonne ja
Nyt olisi tää isompa möllikkä, kyllä tääkin lähtee, kun me on nyt jo hakannut jonkun aikaa, niin huomaatte, että kyllä se siitä utriutuu. Mulla ei ole mitään vedenpitävää kuorta tässä kamerassa, mutta se nyt sit vesi, mitä tässä nyt sit roiskuu, niin sovitaan, että se ei nyt sitten tonne taakse roisku millään ilveellä. Niin saatte tommosen hyvän kuvakulman tähän, kun hakataan venejäitä kirvehellä. Tulee kallis lasku, kun menee kamera ja sitten venekin vielä, niin tälleen, että nyt on vaan lähtevä hakkaa. Tää ei oo edes irronnut varmaan tosta vielä mitenkään. Mutta kyllä se sitten siitä. Tuohon jotain yritystä. Kyllä mä tän nyt meinasin tyhjentää ihan kunnolla. Ei tässä oo mitään järkeä jättää. Kun kerta toimii se homma, niin otetaan kaikki pois. Koko lapsuuteni, koko varhaislapsuuteni pommisuojassa hukkaan meni. No joo, mun varhaislapsuuttahan väritti usein semmonen hyvin voimakas propaganda, mitä nää suuria mamma antoivat, kuinka täällä Myllykoskella, niin uutena vuotena ammutaan kyllä niin paljon raketteja, että se savupilvi on ihan valtaisa ja se paukee. Ja en ole varmaan ikinä ollut uutena vuotena täällä Myllykosken teollisuustaajamassa ja nyt olen sitten saapunut kahden yön mökkeilyn jälkeen tänne Kymenlaaksoon. Ja täytyy sanoa, että näin 5:50 vai mitä se kello on, niin huomattavan voimakas tää pauke. Ja tässä just mietin, että pahin tämmönen ilotulite ongelmahan on tämmöisissä juurikin tiiviissä omakotitalotaajamissa, koska ei missään keskusta-alueella tietenkään ammuta. Ja monissa paikoissa ei saa, esimerkiksi Keravalla, niin ei kuulemma ammuta edes omakotitaloalueella, koska jossain se on kielletty. Mutta tämmöiset mestat, kun täällä asuu helvetisti ihmisiä omakotitaloissa, eli kaikilla on mahdollisuus ampua raketteja ja vielä tämmönen nämä duunarit, niin näillähän niinku suurta hupia on tietysti ammuskella juovuksissaan vähän raketteja. Niin sitä on aivan nöliä tää touhu, kun kattoo ihan hirveä meteliä. Voi jumalauta niitä pienhiukkaspäästöjäkin. Aivan turhaa, kun huomaa, että suomalaiset on niinku todella vielä korillan tasolla näissä kehityksissä, että mitään luovempaa tapaa ei osata juhlia mitään vittu, kun ammutaan raketti, juo viinaa ja syö rasvasta sianpersettä, saatana. Sit lyö kaveria ja häädetään akkaa kakarat hankeen sinne pakkaseen kirveen kanssa ja huudetaan perkele. Ja sit sen jälkeen, kun vituttaa, kun ollaan juotu se pontikka loppuun, niin lähdetään vastarannalle hirttämään itsensä, mutta hukutaankin jo matkalla jäihin. Eli tälleen se suomalainen hyvin perinteinen traditio kulkee. Mutta pian näemme mamman. Toivottavasti hänellä ei ole mitkään kauheat sotatraumapärinät päällä, koska tällaiset, nämä on eläimille haitaksi, nämä on ilmalle haitaksi, niitä roskia löytyy perkeleestä, niitä keppiä, niitä muovisia törppöjä. Vanhukset on aivan kauhuissa, että nyt ryssät tulee taas. Kohta me nähdään tosta meidän muorista, onko se ihan tuolla hirveyksissä, että saatana ryssät tulee takaisin Myllykoskelle, että mennään katsomaan. Eipä tullut mammaa kuvattua tässä enää tänä päivänä, mutta ei sillä ollut mitään hätää. Se vaan kyseli, että ampuako sinne niitä rakettia siellä. Onko sinne isoja ja hienoja ne raketit? Ihan asiallisesti kyseli vaan juttuja. Ei ollut mitään hätää. Oli kyllä hauska huomata, mutta kauhea jyminä kello 10 vai. Me en ainakaan juhli mitenkään mitään itsenäisyyspäivää. Ei kun mitä se on, uutta vuotta. Aivan turha juhla. Helvetti päivä se on huomennakin. En ymmärrä tällaista saatana hypettämistä. Jonkun perkeleen uuden vuoden takia pitää ryypätä niin kuin suomalaiset aina haluaa ja ampua jotain vitun raketteja, mitkä ei todellakaan kuulu yksityisille ihmisille. Saatana yhteiskunnan verovaroin maksetaan noit kaikki hölmöä, ketkä paskoo ittiä, niin menis vittu itse silmäklinikalle omilla rahoillaan. Kyllä mä hyvinvointiyhteiskuntaa arvostan, mutta sit kun pitää olla idioottia mennä perkele rikkoo paikkoa, niin ei sellaista tarvitse tukea minun mielestä ollenkaan yhteiskunnan puolelta. Et vittu, jos rikotte silmänne, niin kuolkaa pois, luonnon valitaan se vaan. Tämähän on niinku pelkkää tämmöistä nykyajan darwinismia, että tyhmät kuolee pois tekojensa kautta. Aika julmia ajatuksia, kun noin muut tuolla turhaa ilostelee, mutta minulla ei kyllä vuodessa ole sellaista päivää, että rupeisin nyt saatana jonkun turhan vuoden vaihtumisen takia vinkuu. Tietysti tässä on nyt tämä Suomi-sata aspekti, mutta tämäkin menee ihan banaaliksi tämä Suomi-toitutus. Sehän nämä perkele Sibeliusta kun soittavat, niin jää toivo kuulla ja merikanto taas ihan
takalalla ja kukaan nyt on Kruuselinkaan musiikkia soittanut tuolla tai Matti Järvistä tai Pekka Strengiä. Että kyllä on niinku todella semmoinen yksipuolinen toi näkemys suomalaisesta klassisesta musiikista. Että tää on niin tällaista naivia tää juhlinta, että ei nää näköjään nää nöölit, nää ei ymmärrä näköjään yhtään mitään. Mut ei mitään, oikein paskaa vuotta kaikille ja ei mitään, katsotaan mitä ne nyt keksii riahu. On muuten ehkä pikkasen niinku pientä piruilun makua suussa, kun lauletaan mä en halua kuolla tänä yönä, että pirusti noita mummeleita tuolla, niin tuli semmonen mieleen eka, että onks tää joku kannanotto niinku tämmösten vanhus- ja terveyspalveluiden puolesta, että kun tollaset könyiset mummot on tonne raahattu laulamaan mä en halua kuolla tänä yönä, tuli vaan sellainen juttu mieleen. Komeestihan mummot vetää siinä. No nyt on sentään kansanmusiikkia, tää sentään vähän lämmittää mieltä, mut muuten alkoi kun mennä, kattokaa vähän. No niin. Sandstormin kanssa menee aika. En nyt halua mitenkään valittaa, mutta kyllä minusta Toivo Kuulan syystunnelma olisi sopinut tähän hyvin. Tai Kylätiellä merikantoa. Tää nyt oli vaan mun poikkitieto, mutta en mä tiedä. Pekka Strengin toi Mimosa-neitokin sopisi tähän. Tai Matti Järvisen Lähtöhuomiseen tai jotain semmoista. Mut syökää leipää. No, tällaista koneellista uuden sukupolven iskelmää ne huudattavat siellä. Mä oon vähän pettynyt siihen, koska Sleepy Sleepers olisi kyllä toiminut tässä tilanteessa erittäin hyvin. Enkä halua vähätellä mitenkään Vikvämiä tai presidenttiäkään. Joo, tai vittu Dingoa. Niin sekin olisi toiminut. Niin, on ne kyllä nöylejä. On ne nöylejä. Kello oli 12. On tammikuu. Ja 2017. Ja nyt se Suomi onkin sit 100 vuotta. No ei todellakaan. Ensinnäkin Leninhän meille sen itsenäisyyden hyvää hyvyyttänsä antoi. Itsenäisyyshän varmistettiin vuonna 1917. Siinä ihan muutamia minuuttia vasta ennen vuoden vaihtumista. Hänellä oli muita kiireellisiä töitä, niin hän siinä perimätiedon mukaan noin 10 minuuttia ennen vuoden vaihtumista niin toisen lapun sieltä, että nyt on allekirjoitettu Suomen itsenäistyminen. Joten menee vielä, sanotaan, että vartin vaille vuosi siihen, että on Suomi oikeasti satelta. Älkää nyt hihkutelko ja kattokaa tänne ulos. Voi luoja, että nämä myllykoskelaiset tekisivät jotain hyödyllistä rahoillaan. Joo, työttömiä tehdasduunareita. Rahat käytetään raketteihin. Kyllä täytyy sanoa, että tuntuu pahalta näiden ihmisten puolesta. Vanhuksethan ne vasta kärsii ja eläimet. Kyllä eletään moraalittomuuden juttu.